Moikka! Ja mä tein tällaisen hauskan videon nyt. Mä olin siis torilla tänään ja sit mä ostin tällaisen nuken ja sit tämmösen hienon kerrosingin. Ja se oli semmoset suuret markkinat ja siellä oli ihan älyttömästi ihmisiä. Ja sit tässä sängyssä, minkä mä ostin, niin tässä tuli siis noi pehmusteet ja tai siis nää lakanat ja tyynyt ja nämä. Ja sit toi sen nuke mä ostin erikseen. Ja mä voin laittaa vaikka deskiin, sitten näitten hinnat. Ja joo. Eli mä ostin tämmösen, ja tää on siis Baby Annabelle, sellainen. Ja tää on Peipparin sen Babyborni firman tekijän tekemä. Ja joo. Mä annoin tän nimeksi Henni. Ja sit Venni on yksi mun toinen tyttö, niin sit mä ajattelin, että se rimmaa aika hyvin. Niin sit ja niistä tulee siis parhaita kaverit, ja mä suunnittelin silleen hauskasti. Ja ei mun muuta. Tässä tuli aika lyhyt ehkä. Ja menkää muuten laittaa, tai katsomaan siis tonne mun toiselle YouTube-kanavalle. Ja menkää tilaa se, ja mä laitan tonne deskiin alle sen nimen sitten. Joo. Mut hei, tää video taitaa ollakin tässä, ja joo. Laittakaa kommentteihin videoehdotuksia, mitä haluaisitte. Mä ajattelin, että seuraava video voisi olla semmonen, missä mä näytän mun kaikki nuket. Ja videoita ei tuu joka päivä, niin kuin mä oon sanonut. Että riippuu silloin, kun mä jaksan, niin silloin niitä tulee. Mut hei. Joo. Ei mun muuta. Tällä kertaa. Että joo. Moikka!